kysyin, että mitkä ne on ne näyttelijät, Romeo ja Julian näyttelijät. Just joo. Niin. Mm. Tuolla päin. Joo, ja tossakin on tommonen. Katos, kun mun se systerini Irmeli on sellainen musiikkihullu. Aina se vain pimputtaa isän sävellyksiä. Hieno, kato, kun mä pysän. Tää on siis niin, kato kuinka, tää on jotain. Mitä, sieltäkö näkyy jotain? Joo, tossa, tässä on nimittäin, nyt siinä on verho edessä. Niin, mutta tästä näki niin kuin näyttämö. Hyvin haluttu aina, kun käytiin sotaa naapuritaloa vastaan, niin kaveri tuli kysymään, että onko punapää kotona. Mä olin vähän semmoinen ammattisotilataistelija, että mä olin heti valmiina. Joo, joo, turpi vaan. Mentiin katolle, kun oli jäätä ja laskettiin tässä katto viidennen kerroksen, tai niin, kivitalon katolta ja sitten rännin kohdalta stopattiin. Mä olin semmoinen aika esiintyväinen. Mä kävin laulamassa pihoilla. Sain siitä aina pikkusen rahaakin. Ja varsinkin muistan meidän talossamme, niin erään pojan isä ei sylkenyt lasiin. Ja sitten tämä kaveri kertoi mulle, että nyt isä on pienessä ja nyt kannattaa laulaa. Ja niin menin sitten pihalle ja tiesin sen ikkunaankin heti, että sieltä jos se aukeaa, niin sieltä tulee 50 penniä tai jopa markka. Ja me kyllä jaettiin sitten poikien kanssa näitä rahoja. Ja markalla sai 14 toffetta. Kouluaikoinakin ei mulla niin hirveästi kavereita ollut. Meidän korttelin kaverit oli kyllä tietysti, jossa sitten mun lupaava gangsterin urani sai niin kuin ikään kuin alkunsa, jonka äiti sitten viisaudessaan lopetti lähettämällä mut Englantin kouluun. Teatterikouluun, kun vuonna 1943 Ville Ilmari sen perusti, niin se on jäänyt mulle semmoisena lähtemättömänä mieleen, että koska se oli naapuritalossa, kirjantalossa, siellä toimivat. Meitähän oli hirveä määrä lapsia siinä meidän talossa. Mutta mikä on sitten jäänyt mieleen, kyllä niin oli teatterikoululaiset, kun niitä tuli siitä ovesta, kun niitä oikein pelmahti siihen kadulle ja kaikki oli niin sellaisia värikkäitä ja pursuavia ihmisiä. Mun suuri haaveni oli opiskella arkkitehdiksi, mutta siinä sitten jotenkin ansaitseminen työelämä niin vei mukanaan niin, että opiskelut jäi siihen. Mutta sitten näytteleminen todella alkoi kiinnostaa, kun sitä olin tavallaan ajautunut tekemään. Milloin sinusta alkoi tuntua, että näyttelijäksi? En tiedä alkoi, mitä milloin alkoi tuntua, mutta muistan vain semmoisen vuodelta 1939, kun kuljin rautatietorin ylitse ja pysähdyin katsomaan Kansallisteatteria, niin joku ääni minussa sanoi, että tuossa on sinun tuleva työpaikkasi. Ja se jäi sitten sillä tavalla vahvasti mieleen. Se oli sillä tavalla huikea kokemus. Me kävin kyllä teatterissa kouluaikana sitten jo vanhempana katsomassa melkein kaikki näytelmät aina. Mutta en koskaan, mä ajattelin, että musta tulee jumppamaikka. Se oli mun semmoinen
Mun isäni toivoi, että musta tullut lääkäri. Se oli hienoa, naiskirurgi hänen mielestäni hienoa, mitä hän tiesi. Mutta sitten olin Turun teatterin katsomassa näytelmää Jääkärin morsia. Mä muistan sen niin hirveän hyvin, kun tää Sam Sihvon kaikki sävelet ja koko näyttämän kuva avautui. Ja silloin mä ajattelin, jos mä joskus saisin olla tuolla ja seistä näyttämällä, kun toi esirippu menee auki, niin en mä mitään muuta elämässä toivoisi. Niin mä olin oikein mustasukkainen, kun mä näin, että Jussi Jurkka tuli moottoripyörällä ja Maikki Länsiön otti mukaansa. Ja silloin tietysti Jussi oli jo lähtenyt pois teatterikoulusta ja Maikki oli niin kuin myöhemmällä kurssilla. Niin kun he kaarsivat siitä puiston ympäri ja Maikin punainen tukka tuulessa hulmusi. Ja sitten mä ajattelin, että voi että. Ja mä näin untakin, että jos mä joskus vielä saisin esimerkiksi näytellä Jussi Jurkan kanssa. Mä oon aika huoleton Vesseli. Ollut koko ikäni. Ja samanlainen suhtautuminen minulla oli teatterikouluun pyrkiessäkin. Katsotaan, mitä tapahtui. Sitten jossain siinä, kun mä tulin sieltä Piikomasta Englannista, niin että joku ammattihan nyt täytyisi saada. Ja tietysti niin kun ensimmäinen ajatus oli, että teatteriin. Mutta perhe tykkäsi, että mä olen semmoinen tyyppi, että tuskin niin kun pärjään teatterissa. Että täytyy olla niin kun kovempi ja vahvempi ihmistyyppi. Minä sitten ajattelin, että no, jos sairaanhoitajaksi sitten. Ja no minullahan oli siis terveysopin numero 5 koulussa. Eihän sillä numerolla voinut sitten mihinkään sairaanhoitajaopistoon ruveta hakemaakaan. Ja niin sitten vanhemmat sanoivat, että no, jos se nyt välttämättä, niin yritän nyt sitten. Tunnelmat oli tietysti kauhean jännittyneet. Mä lähdin Turusta niin bussilla ja mulla oli paikka numero 13. Mä muistan sen aina, siis kun mä ajattelin, että onko tämä nyt sitten hyvä vai huono merkki. Joo, mä lähdin paperit sisään teatterikouluun ja sitten valmistauduttiin jännittävään tilanteeseen. Ja minulla oli elämäni ensimmäiset rintsikat, elämäni ensimmäiset korkeat korot. Ja kapea hame. Ja minä mennä kepsuttelin varmaan ihan takapuoli pitkään sinne kirjan taloon. Ja minä ryntäsin sinne sisälle hengästyneenä ja kauhistuneena, että olenko myöhästynyt. Ja Ritva Valkama minä muistan siellä nauramassa, että ethän sinä edes ole tänään, että sehän on vasta seuraavana päivänä, kun hän oli katsonut listoista, että jolloin minun piti tulla sitten tänne kokeisiin. Ja taas takaisin sitten kotiin. Ja seuraavana päivänä sitten tämä jännittävä hetki tuli. Ja Ritvan kanssa juuri muisteltiin, että meille kummallakin on jäänyt nimenomaan Jalmari Rinne mieleen siitä raadista. Kun hän oli niin pitkä. Kiirustanette nyt heti kotiin ilmoittamaan hänellekin menestyksestänne. Niitä oli tyttöjä hurjasti. Poikiahan oli todella harvakselta. Niin, me jossain vaiheessa naistenhuoneessa, se kirjan naistenhuoneessa, sitten Maritta Nurmenin kanssa tutustuttiin. Ja mä sanoin, että mulla on jäänyt liivit Turkuun, kato kun liivitte, että mä olisin näyttänyt vähän hoikemmalta. Ja Maritta sanoi, että hänen jäi yliopistolle noi kengät ja sitten Maritta sanoi, että kun täällä on niin hyvän näköisiä naisia, että me ei varmaan päästä tänne. Ja siellä oli tosiaan kaikenlaisia, kun oli näitä malleja, silloisia mannekiineja,
Ja jolla oli, jotka vaihtui 3 kertaa päivässä pukua. Minä olin valinnut Aila Meriluodon Kivisen Jumalan. Luultavasti hirvittävän dramaattisesti, että Jumala taon, että nyt kun mä ajattelen, niin esittäisin sen kyllä ihan toisella tavalla sen runon, mutta siihen aikaan se kuului olla hyvin, hyvin sillä lailla tunneperäisesti. Ja tietysti siinä pitikin näyttää, minkälaisia tunteita pystyy sitten esittämään. Piti olla joku oma juttu, mikä oli tehnyt, ja sitten improvisoitiin, ja sitten oli kaikenlaisia rytmikokeita. Ja minähän olin Kaste Helmi Kallialaisen kanssa valmistellut Andersenin Perhosen. Kun mä tulin sen raadin eteen, se oli pitkä pöytä. Huomenta, Maija. Perhonen tahtoi saada rakastetun, oikein kauniin ja somaan kukkasen. Ja hän katseli niitä ja niin poispäin. Ja sitten mä ja painun suoraan sellaisiin suuriin samettiverhoihin. Jos mä sekaannut aivan kauheasti, mä en löytänyt sieltä ulos ja hätäännyt tietysti ihan todella. Ja huusin sieltä Turun murteella, että hei, missä täällä ovi, et pääsis ulos. Ja mä luulen, että se oli se lause, millä mä pääsin teatterikouluun, koska silloin koko raati, tämä hyvin arvokas raati, purskahti nauruun. Maija sanoi, että painu helvetin konkkanokka, jota mollerus felis. Kiitos. Sitten tullaan vuoteen 1951. Ylioppilastutkinnon jälkeen olit ehtinyt näytellä ympäristöteatterissa ja käydä armeijan. Ja huomasit, että teatterikoulun 3-vuotinen kurssi oli jo alkanut. Et kuitenkaan siitä lannistunut. Ajattelin, että täytyypä yrittää, vaikka olen jo myöhässä. Että mikä estää pyrkimästä kesken vuoden? Minä en tiedä, että oliko tämä tavallista vai ei, mutta joka tapauksessa niin tein. Ja niin minä menin Kansallisteatteriin. Sieltä näyttelijöiden ovesta, siellä nollassa istui Eeva-Kaarina Volanen, menin suunnilleen, vapisten hänen vieressä ja pysin, anteeksi, mutta voisitteko neuvoa, missä on Vilho Ilmarin huone. Ja Eeva-Kaarina Volanen lähti minua sitten opastamaan, hän kulki edellä ja minä ihailen siinä takana. Pääsin suuren Eeva-Kaarina Volasen vanavedessä ja sitten koputin Vilho Ilmarin ovelle ja kerroin asiani. Ja hän sanoi, että no... Ja kerroin, että mä olen ollut Helsingin ympäristöteatterissa. No, onko mitään esitettävää, että voisin vähän nähdä, mihin suuntaan tässä ollaan menossa. Ja mä sanoin sitten, että no, sopiiko vaikka Pätöfin päivällisen jälkeen. Niin vatsa täys, ettei nyt venyttely vaan, ja armas loikoilu sua painu palvomaan. Ah, sohvaa siunatun suloista pehmeäkin sinut keksi. Seleilut puusta pää. Hoi pentu, piippu tuo. No, tuo pian turkanen, ei iljettävämpään kuin kulku kuhnuksen. Likemmäs pässinpää. Vai kurkotellossaan, se eikö riitä, kun suu vartoo ammollaan. Ja en päässyt sitten sitä runoa loppuun, kun Vilhi Ilmori sanoi, että no niin, tämä riittää. Ja tervetuloa maanantaina teatterikouluun 9:00. Sen nimi on Syntinen yö. Sen nimi on... Mikä se olikaan? Syntinen yö. Sen nimi on Syntinen yö. Niin kuin se lista oli siellä seinällä sitten, niin... Että kuka? Ja olihan se valtava helpotuksen tunne. Huomio. Kyllä, herramajori, kyllä Lähäkki Jokela on puhelimessa. Mä olin tietysti opetellut jotain, en muista enää mitä esittäisin siellä. Ja sitten siellä oli tietysti myöskin improvisaatio ja laulukokeet. Ja laulukokeessa mä epäonnistuin täydellisesti, koska
Mä en osaa laulaa, vaikka mä oon välillä joutunut laulamaan teatterissakin. Niin se... Mä olin siellä koulussa, on 2 päiväiset kokeet oli jo. Mä vaan niinku luiskahdin sinne. Väittävät, että kun pyrin teatterikouluun, niin väittävät, että tämän roolisuorituksen perusteella mut valittiin niinku teatterikouluun kaikesta huolimatta. Anteet siihen leikkiin minun kanssa. Jumalauta, minä en laske leikkiä, juna ei tule! Oho, onpas muuttunut. Täällä mä en ole käynyt sitten vuoden 1953 jälkeen kertaakaan. Ja muistan vain, että täällä oli vaatenaulakot ja semmoiset vihreät penkit. Ja täällä harjoiteltiin muun muassa miekkailua. Meillä oli ranskalainen opettaja Monsieur Blanc. Ja komea mies ja tytöt oli aivan lääpällään siihen. Ja hän pisti meidät miekkailemaan. Me jouduttiin hyppimään aina vaatenaulakoiden tähän tason päälle. Ja tehtiin mitä monimutkaisimpia koreografioita. Ja tämä on jumppasali. Ja myöskin täällä improvisoitiin. Täällä myöskin... Näyttämöharjoituksia joskus tehtiin, ainakin Sakari Puurusen kanssa, sen muistan oikein hyvin. Me harjoiteltiin muun muassa kohtauksia näyttelmästä peliasia Melisande. Ja täällä Puurunen oli semmoinen hyvin, sanoisinko, pikkutarkka, tai että yksinkertaisista asioista tehtiin hyvin monimutkaisia. Ja tätä näytelmäharjoitusta varten me olimme muurahaisia, muistaakseni viikon verran. Ja tuossa oli tämmöinen kalteva, noiden rappusten portaiden päällä oli semmoinen kalteva silta. Ja sitä pitkin me sitten oltiin pikkumurkkuja ja me kannettiin taakkoja, meillä oli kauheat taakat. Mä en ymmärtänyt kylläkään, ei kukaan ymmärtänyt mitä tekemistä sillä oli. Näytelmän kanssa peliasemeli saa, mutta tästä mentiin sitten. Mutta mä jossakin vaiheessa kylläkin sitten loppujen lopuksi sanoin, että anteeksi nyt, mutta mitä tekemistä tällä kaikellaan, että me ollaan 2 viikkoa murkkuja ja meidän pitäisi tehdä peliasemeli saantia ja siihen se loppui sitten tämä meidän murkkuhommeli. No niin, oho, no nyt täällä kummittelee. Kato, mulla on tässä Roomea ja Julia. Siellä ylhäällähän me tätä harjoiteltiin. Joo. Ja muistatko, että siellä oli pöytä, joka oli parveke. Joo, muistan. Ja siihen piti olla Julia kiivettä siihen pöydälle. Joo, Julia meni. Joo. Roomeo. Voi mua. Ja sitten oli tässä äänenmuodostusta ja laulua ja lausuntaa. Eero Salolla oli... lausuja. Muistatko semmoisen, kun mä lausuntatunnilla esitin Edith Södergranin ei mitään ja pidin tämmöisen luovan tauon ennen kuin aloin ja yhtäkkiä sä aloit aplodeeraamaan. Mä Pentti, minkä takia? Mä luulin, että sieltä ei tule mitään, kun runoni oli. Joo, mä muistan tämän, kun mä ajelin kohtalokas ja siis sillä tavalla keskittynyt. Ja me kaikki istutaan tässä ja nyt mä jalottaa. Ja pitkä tauko ensin. Edith Södergran. Ei mitään. Apua. Joo, ja sitten taas oli kohtalokas katsen, niin kun, että... Kärsivä, hiukan kärsivä. Ylöspäin mä muistaisin jotakin semmoista. Niin silloin mä tykkäsin, että täytyy keskeyttää. Minulla tuli aina siis semmoinen tunne, että epäonnistuin.
epäonnistuin niissä jutuissa. Ja improvisointi varsinkin oli hirveän vaikeaa mun mielestä. Että sitä, niitä sitten väänneltiin ja käänneltiin. Ja mä muistan todella, kun mä olin niin kauhistunut, niin oli sitten semmoinen improvisointi esimerkiksi, että lentokone, joka putoaa, että miten ihmiset käyttäytyy sitten lentokoneessa, kun ne putoaa, niin mähän pyöryin salaman nopeasti, niin sitten mä sain maata siinä pyörtyneenä, eikä tarvinnut näytellä mitään, ja kaveri koittaa herättää, ja mä olin päätellyt, että mä pysyn nyt tässä, mä olen pyörtyneenä loppupäivä. Ensimmäinen joukkue, herätys! Kypärä, mantteri, kiväri, varustus! Aikaa 1 minuutti! Täytyy myöntää, että en ottanut teatterikoulua hirvittävän vakavasti. Että kurssitoverini Aari Kareen, joka on hänkin eläkkeellä, niin kerran piruttaa laski, että kauan kuin minä olin ollut koulussa 3 vuoden aikana, niin hän päätyi 2 vuoteen. Epäilen, että tässä oli hieman liioittelua. Mä ei enää muka ilmaiseksi soita. Tää on mielestäni niin hyvä, että rahaa pitää olla ja. Niin se onkin. Ja on se niin ja niinkin, että jos et sieltä on maksaa, niin et sieltä on tyttöiskerä tanssiikkaa. Siihen työ kuulittaa. Hän ei raho pyrkii rikastumaan, mutta se on silvisi meidän rahaa anneta. Ei. Musta niin näyttämön harjoitukset oli hirveän mielenkiintoisia. Tai kivoja. Mähän tulin suoraan koulun penkiltä. Mä olin lapsille niin kuin mikä. En minä vararehtorimme Puurunen sanoi mulle kerran, kun mä istuin taas ja pinnasin vähän edestä jumppatunnista, niin sanoi, että tämä on korkeakoulun luontoinen laitos. Me emme voi jokaista erikseen pakottaa jokaiselle tunnille. Kun eihän mulla ole, että tykkäsin vaan, että on kivaa ja Helsingissä ja näin ennen. Eihän mä nyt ollut niin kauhean, se tullut niin vakavaa. Kun me ajattelemme, että näyttelijä joutuu käyttämään materiaalina omaa itseänsä kokonaisuudessaan, sekä sen fyysistä että psyykkistä puolta, niin näyttelijä on luonnollisesti hyvin haavoittuva. Hän oli suuri auktoriteetti ilman mitään yrittämistä olla auktoriteetti. Se huokui hänestä. Ei hän ollut millään jalustalla koskaan. Hän oli hyvin tavallinen, hyvin luotettava, miehekäs, uskottava ja kannustava. Aina välillä niin hän hermostui tietysti, koska hän vaati, että täytyy olla aitoa kaikki. Että hän on huutanut myös minun perääni, että eipä sievistellä siellä ja ei kiristetä. Tätähän varmaan kaikki muistavat hänestä, että ei saa kiristä. Ja hän itse oli tulipunaisena kiristä, kun hän itse kiristi niin kovasti. Hän täytti muistaakseni 65 meidän teatterikoulun aikana ja mopolla vai mikähän sen oli, ja ne vaihteli vähän näitä. Vespa, niin. Sillähän tuli koulu ja sillähän lähti koulusta, oli pakkanen tai ei. Stanislavskia Ville Ilmari opetti, Stanislavskin metodia, joka tuntuu nyt jotenkin jälkeenpäin, kun on lukenut Stanislavskia, että nehän on semmoisia itsestäänselviä asioita nykyajan näyttelijälle. Mutta ehkä silloin Vilho Ilmari tahtoi kouluttaa näyttelijöitä, koska hänen mielestä oli niin paljon kliseistä ja semmoista pinnallista näyttelemistä, niin hän tahtoi kouluttaa jotenkin niin kuin järkeistää sitä jokun systeemin avulla. Minä nyt en ollut mikään Stanislavskin suuri ihailija. Olin lukenut tämän kirjan, jonka sain silloin ympäristöteatterin kavereilta, ja mä olin sitä mieltä, että se on vähän naivia. Monet ovat kehuneet häntä ja hänen merkitystään kouluttajana. No meidän ryhmää hän minun käsittääkseni ei kyllä paljon kouluttanut ollenkaan. Hän luki meille luokassa Stanislavskin kirjaa, näyttelijätyö. Ja hän luki sitä, se oli ainoa. Siis luki sisältä kirjasta? Luki sisältä kirjasta, joo. Kommentoiko jotain? No ehkä joskus jotain. Kysyikö? Saattoi joskus kysyä,
Varsinkin kun mä olin nukahtanut, niin hän herätti mut sitten. Jaakko kulta, Jaakko kulta, herää jo. Salminen. Herää jo. Kello ja sinua. Ei mitään reagointia. Kello ja sinua. Salminen. Pium, pau, pau. Pium, pau. Salminen. Herra Vääpeli, mä nousin pystyyn, vaikka tullut just armeista. Tämä äsken mainitsemani Aare Kare nauraa aina sitä, että kun mähän käytin Brylgrimiä, katoin hiuksissa silloin, niin sanoi aina, että kun mä oon nukahtunut, niin nyt kun mä hätkähtin pystyyn, niin näkee semmoinen rasvaläikkä aina siellä seinässä. Ja kato, Villehän on, sinut oli mua muistaakseni, teitä niin, kaikkia muita. Joo, kaikki muut oli herroja ja neitä. Mutta mä olin vaan Maija, koska mun isä ja äiti Akseli ja Kirsti oli hänen työkavereita Turun teatterista. Ja hän oli nähnyt mut ihan pienestä niinpä, niin. asti. Kyllä hän antoi keinoja, ei mitään shestejä tai sellaisia, ei, ne oli niinku, niillä ei ollut mitään tekemistä näyttelemisen kanssa, vaan ajatuksen kirkkaus, se ja kuuntelu, no nehän on minusta tämän ammatin tärkeimmät asiat. Mutta sitten vaikka me oltiin nuoria, me tehtiin esimerkiksi Medea-monologeja ja sitten mä muistan, että mä sain jopa kiitosta siitä. Mä olin aivan hämmästyksellä lyöty, että mä siinä jotenkin onnistuin. Se oli dramaattista. Runomittaista. Runomittaista, joo. Muistan sellaisen, että harjoittelimme kohtausta Strindbergin Gustav Vasasta. Minä olin prinssi Erik ja Rauno Kuosmanen oli Joran Persson. Ja tässä kohtauksessa prinssi Erik muistelee lapsuuttaan, suhdettaan äitiinsä ja vaikeuksiaan. Sitä oltiin sitten tehty jo parina päivänä, sen muistankin oikein hyvin. Ja Villo Ilmari sanoi sitten vaan toistamiseen, herra Siimes, pureutukaa syvemmälle. Antakaa sen ajatuksen syntyä. Ei ole kiirettä mitään, ei ole kiirettä, kunhan se syntyy. Ja se muistikuva, mitä te koitte silloin. Mä muistan vieläkin sen sitten, että mulle tuli se elämys, että ei riitä kertominen, selkeys, vaan jos on tarpeeksi vahva se tapaus, se hetki, mistä kertoo. Ja siitä ei saa olla tietystikään mitään vuosikymmeniä aikaa, vaan että se on lähihistoriassa. Ja mulle tuli semmoinen tunne sitten, että nyt mun täytyy porautua, antaa aikaa itselle. Ja tämähän on harjoitusta vaan. Ja mä luulen, että silloin tajusin ensimmäisen kerran, kuinka syvälle pitää roolissa mennä. Siinä täytyy noudattaa aika lailla suurta hienotunteisuutta ja tajuta, mistä on kysymys. Ilmari ei kuitenkaan koskaan pyytänyt niin sanottua loveen lankeamaan. Ei. Ja siinä on kuitenkin kysymys juuri enemmänkin sitä keskittymisestä. Kyllä. Ja sieltä pois tulemisesta ikään kuin myös. Joo. Mutta ehkä sitä nuorena saatoin vajotakin johonkin. En minä tuossa koskaan mihinkään vajonnut. Mutta minusta näyttelemisessä täytyy olla aina myöskin se hyvä olo ja ilo. Vaikka näyttelet mitä tahansa, vaikka kuningas Lyria, kauppamatkustaja Willy Loman ja
No se on sitten jo tekniikkaa luultavasti, että ei anna itsensä jäädä sinne, vaan on iloinen siitä työstä, surustakin. Yksinkertaisemmin, kevyemmin, henkevämmin, iloisemmin pitäisi loistaa jokaisen teatterin julkisivussa. Että näyttelemisen pitää olla totta, ei lattea naturalismia. Ja sen pitää olla terävästi piirrettyä ja välitöntä. Että nämä on tämmöisiä ikuisia totuuksia. Meillä oli teatterikoulussa myöskin venäläinen opettaja Tar Ekaterina Ziablova Hiitonen, joka oli ollut Stanislavskin oppilas, mutta kuulemma yksityisesti, ei mitenkään missään koulussa. Ja hän kun ohjasi meillä jotakin näytteitä tai jotakin muuta, niin hän käytti tätä metodia sitten myöskin, että entä tausta, henkilön tausta. Siinä sitten piti ruveta keksimään kaiken näköisiä asioita. No kun minkälainen pappa hänellä on ollut? En mamma, en noin. No kertokaa, ei palkka paperin päälle. No. Ja me pantiin paperin päälle sitten kaikenlaista. Pappa oli, ei ne ollut mitään järkeä eikä mitään tekemistä sitten sen itse asian kanssa. Meillä oli kauheasti taustatiedot. Me vaan keksittiin. No ja hän kysyi, no näyttäkää. No hyvä. No pappa, noin. Ja sitten et cetera, pistäkää lisää. No me pistettiin lisää ja kaikki meni lävitse. Niin, Madame Hiitonen. Madame Hiitonen. Sinähän se osat sanoa. Ja kun mä tulin sentään niin kuin puoli vuotta myöhemmin ja ensimmäistä kertaa, mä muistan improvisointitunnin. Ja te olitte kyllä kertonut, että se on hiukan erikoinen rouvas henkilö, tämä oli sitten jo. Ja hän ehdotti sitten, että no tuu konsert, olette aivan uusi herra teille. No, mikä teidän nimi? No niin, Siimes. No hyvä päivä, Siimes. No, nyt me improviseeraa ja otamme yrkkymyrkkyboks. Ja mä sanoin, että mä en ymmärrä nyt mitään, paitsi tuon alun, että me improviseeraa. Mutta mikä on yrkkymyrkky? No mitä te sano siellä? Mitä kuka sanoi mitä? Niin minä en oikein ymmärrä, mitä madame tarkoitti tämä yrkkymyrkkyboks. No hirveä, eivät ymmärrä minun kieli. Yrkkymyrkkyboks, no näin kuin bokseera. Joo, se oli nyrkkeiluottelu piti hevsoisen. No näyttelijä pitää olla hyvä kuvamielutus, muskulatuuri ja fysiikiaktio. Kyllä, joo. Ja kuka on huiskuu? Joo, kuiskaa. Kuiskaa, joo. Mutta hän rakasti sua. No joo. Pentti, ihana Pentti rakas. Joo. Pentti vielä Kansallisteatterissa ja näyttely Shostakov. Joo. Hän oli hyvin reiheltinen. Minä puhuu aina suoraan. Ja hän puhui itsestäänkin muun muassa. Hän oli hyvin epäihdo tässä suoruudessaan. Mutta hän oli sitten myöskin hyvin suora näissä metodeissaan. Että hän vei meidät ainakin kerran silloiseen vaakunaan, eikö se ollut vaakuna, Fennia, iltamyöhällä. Ja hän opettaa nyt vähän sitten elämää. Ja se elämän opettaminen oli suunnilleen seuraavaa. Et me oltiin ihan 3 metrin päässä näin, ja meitähän oli siis 14-16 ihmistä siinä. No, katsokaa hän temmen mies. Hän on juoppu. Aivan juoppunut. Muistakaa, miten hän teki tämän näin. No. Ja tämän näin, tämä daami. Hoora. Katsokaa, mikä hame. No. Ja katsokaa, miten hän pane. Tämä tukka. No, aivan hoora. No, teillä olette nyt oppinut 2 asiaa. Juoppua ja hoora. No, ja se oli siis ihan julkista. Eikä hän puhunut hiljaisella äänellä? Ei suinkaan. Saattehan te mun kättäni suurella, herra Reivi, kun teillä on kerran niin kova hinku mun perään. Mutta mä rupean teidän kanssa enemmän muhinoimaan, mä rakastankin toista.
vaikka sen suonis pelkää paarnenkin ja virtaakkaan. Bravo, Marlene! Bravo! Muistaaks, kun mun äitini Kirsti Karhi tuli Turusta tänne ja hän sanoi, oi rouva Karhi, teidän tyttäränne tämän kurssin ilotyttö. Joo, joo. Joo. Ja aina, missä Karhi on puhelimessa? Siellä oli sitten voimistelutunnit. Elsa Sara ja Hilma Jalkanen piti voimistelutuntinsa yliopiston voimistelulaitoksella. Ja tuota, eteenpäin, daida, elämä on ihanaa, daida, enemmän hymyä, daida, kevyttää hyppelyä, daida. Joo, ja vatsa sisään, neiti Karhi, daida. Joo, tämmösiä mistä tuli sitten. Niin. Ritva Arvelahan oli kaunis ja hyvin kasvanut tanssija ja hyvin lahjakas näyttelijä. Mulla on sellainen käsitys, että miehet kokivat hänet vaaraksi. Hän oli liian lahjakas ja liian älykäs ja liian hurmaava. Hauska kuulla, että asiat ovat niin hyvin. Ja liian suorapuheinen. Tutuistakin näytelmistä niin löysi niin kuin uusia ajatuksia ja tapoja toteuttaa. Että hänellä oli sellainen ihan oma puhdas näkemyksensä teatterin tekemisestä. Ja yksinkertaisuuden vaatimus. Ja juuri tuo rytmittäminen, josta saan hänelle olla paljosta kiitollinen, kyllä, siitä tavasta, millä minäkin näyttelen, koska semmoinen understatement on aina ollut minulle hyvin rakas tapa tehdä työtä. Hän oli tavattoman kekseliäs, innostava. Olisin toivonut enemmän Ritvarvaa. No Eino Kruunhal oli semmoinen hyvin hieno. Hyvin hieno herra. Joo. Hyvin hieno ehdottomasti, herra. Ehdottomasti, kyllä. Joo. Ja tietorikas omassa lajissaan. Kyllä, joo. Draaman estetiikka oli hänen aineensa. Joo. Et se tommonen ennen ollut. Muistaakseni sä olit hyvinkin halukas pieneen kisailuun. Puhetekniikan tunteja oli paljon. Samoin kuin laulutunteja oli paljon. Ja laulutunnithan tukivat tavallaan myöskin puhetekniikan tunteja ja päinvastoin. Itse olen aina ollut vähän sössö, mutta just niin kuin näitä teatterikoulun kavereitani kuunnellessa, niin Seppo Kolehmasta, Seela Sellaa, Aarika Reiniä, niin kyllä heillä puhetekniikka on erinomainen ja se on siellä teatterikoulussa opittu. Soi puhelin ja Fennada pyysi mua koekuvaukseen suomalaistyttöjä Tukholmassa. Ja Roland Hellström ohjasi sen. Ja minä menin sitten ja mulla oli sellaiset läskipohjakengät. Mä ajattelin, että no tää meni nyt ihan pieleen ja eikä sit kuulunutkaan sitten mitään. Kunnes sitten yhtäkkiä puhelin soi ja sanoi, että no nyt sitten lähdetään kuukauden kuluttua Tukholmaan. Mä sanoin, että ei kukaan mulle sanoi. Joo, sut on valittu siihen. Olavi ei ole koskaan minua rakastanut. Enkä minä häntä. Minä hänen suosi kotimaista. Se oli suuri rooli. Se oli tietysti mulle suuri tapaus. Mutta mä muistan, että Vilho Ilmari kysyi sitä kurssikavereita. Että mitäs mieltä te olette, että Maija lähtee noin vaan filmaamaan. Että onko teistä joku eri mieltä, että ei semmoista saa, kun mun piti todella kysyä kaikilta opettajilta lupaa. Ja mulle, että meidän kurssi oli niin kauhean kiva ja reilu. Toi kaikki sanoi, että totta kai Maija menee, jos sillä on tommonen tilaisuus. Ja niin mä pääsin sitten. Tässä on muuten tämmöinen vanha C-lehti.
Se oli kyllä ihan semmoinen aikansa tapaus. Valma Kivitie, joka oli elokuvaitan päätoimittaja, niin Valmakin kehui sitä. Me oltiin oltu Eokke Lindmanin kanssa Valmaa vastassa kun Tukholman kentällä, koska Valma kävi katsomassa meidän filmausta, tutustumassa meihin. Herra Jumala, sehän on Rauha. Ja hänhän oli, kato, tällainen hyvin arvostettu. Hän oli vähän kuin Luella Parson tuosta Hollywoodista, tämä juorutäti. Niin hän oli vähän niin kuin Suomen vastaava. Että hän oli hyvin paljon sanavaltaa. Koska menette naimisiin? Vasta syksyllä, kun Erik on suorittanut insinööritutkintonsa. Sä olit Vilmitähti. Mä olin Vilmitähti. Joo. Mutta sen mä muistan, kato, kun Puurunen sanoi just tässä, että neiti Karhi, kulkekaapas tuosta salin poikki. Joo. Ja minä lähden kuule jollakin semmoisilla kauheilla saappailla. Älkää unohtako, että karsinat ovat viikon kuluttua. Niin silloin erotettiin meidänkin kurssilta muutamia oppilaita. Ja kun se aika kevät alkoi koittaa, niin kyllä sitä... Siellä oli sellaista hermostunutta vipinää. Täällähän se mylläri onkin. Tuli vain kun se isäntä käski tiedustella, jotta sopiiko niitä jyvänloppuja tuoda ensi viikolla. Minä en pannut siihen asiaan minkäänlaista painoa. Se ei minua huolettanut ollenkaan. Enkä mä uskonutkaan, että minua erotettaisiin. Muistelen, että oltaisiin oltu katsomassa ylioppilasteattereiden välisiä kilpailuja keväällä 54. Me istuttiin siellä rivissä sitten katsomassa teatterikoululaiset. Ja sitten kun me tultiin pois sitten jossain väliajalla, niin eräs herrasmies esitteli itsensä, Veikko Itkonen. Ja hän sanoi, että voisinko mä tulla koekuvaukseen. Ja minä menin sinne ja... Sitten tuli ilmoitus aika nopeasti, että joo, selvä. Ja mä kuulin sitten Sakari Urkalta myöhemmin, että hän oli se, koska hän sitten ohjasi tämän Leena-nimisen filmin, niin hän oli sanonut, että joo, minuutin katsottuaan tuo tyttö se on. Sitten kesällä piti kuvata tämä Leena, mutta sitten Jalmari Rinne soittaa minullekin, että nyt se on sitten semmoinen juttu, että on tämmöiset... tuottajan ja näyttelijäliiton väliset neuvottelut, että täytyy saada selväksi nämä sopimusasiat. Mutta ei se mikään lakko ollut. Se oli sillä tavalla lakko, että sitten Jalmari Rinne sanoi, että ei, nyt ei saa tänä kesänä niin kauan, kun nämä neuvottelut käy, niin tehdä yhtään filmiä. No sitten tuli syksy ja sitten ilmoitettiin, että nyt on paperit on kunnossa ja nyt pitäisi ruveta kuvaamaan. Oli joku marraskuu ja 54 ja minä menin sitten Vilho Ilmarille puhumaan, että nyt kesällä olin lakossa ja nyt se kuvattaisi. Niin Ville sitten taas niskaansa hieroi ja sanoi, että valitse filmi tai teatteri. Mutta loppujen lopuksi olisi ollut vain ehkä kuukauden työ. Maija Karhihan sai olla suomalaistytöissä Tukholmassa varmaan pitemmänkin ajan niin. Kuukauden. Mutta mä luulen, että ehkä he olivat vähän sillä lailla, että he katsovat, että mä olen sellainen tapaus, että mä en saa poistua koulusta välillä ollenkaan, että koulutetaan tätä pikkutyttöä nyt. Ylös. Alas. Minä olin... Siellä pitkin matkaa niin ollut niin kauhean epätoivoinen niistä epäonnistumisista koulussa ja kaikissa harjoituksissa ja näin. Ja istuin aina siellä vessanpytyn vieressä nurkassa ja itkeskelin. Niin tämä oli niin kuin semmoinen pelastava oljen korsi. Ja mä sain siinä vuosien mittaan, kun mä filmasin, niin sain todella niin kuin semmoista itsetuntoa siitä. Leena meni hirveän hyvin, että siitä tuli oikein suur menestys. Ja muistan sen, että Rexin katolla oli semmoinen valtava minun pahvinen pääni. Siellä
Että mä häpesin ihan hirveästi. Mä en uskaltanut enää mennä kadulle. Mä ajattelin, että kauheeta, että toi hirveä pää tuolla. Siis semmoinen maalattu kauhea. Värillinen. Värillinen. Hyvästi vain, mademoiselle. Tätä olen kyllä odottanut. Viikon sisällä saadaan tietää, että en olekaan mikä mademoiselle. Oh, Lauri. Tino on valheita valheiden päälle ja... Taidamatta totisesti olla kiihissä. Miksi siis pitkittää tätä valtetta? Että sä olit yhtäkkiä muuttunut teatterikoululaisesta elokuvanäyttelijäksi, jolla on kuukausipalkka. Miltä se tuntui? Sekin oli kyllä, kun mä siis todella, mä olen kyllä ollut niin lapsellinen, että ei tajutonta kyllä. Että se oli mulle niinku semmoista leikkiä. Se oli niinku semmoista roolileikkiä, että mä en osannut ottaa oikein tosissaan, niin mun täytyy sanoa. Nehän koitti vähän minusta semmoista niin kuin Audrey Hepburn-tyyppiä, mutta minun mielestä minä en ollut se. Mutta jossain vaiheessa tietysti Audrey Hepburn oli niin kuin kauhean suosittu. Oli paljon lehtijuttuja tietysti ja haastatteluja ja lapsukaiset juoksivat perässä ja pyysivät, että Heidi, Heidi, nimmari, nimmari. Stockmannilla oli ihania Audreyn kuvia myytävänä. Tai luulimme, että ne olivat myytävänä, mutta eivät ne mitään olleetkaan. Lähdimme sitten teiniosastolle, mutta emme ehtineet katsella mitään, koska Stella sanoi, katso, tuolla on Heidi Kruun. Ryntäsimme hänen peräänsä, ja hän oli Heidi Kruun. Filmitähti, noin vain ostoksilla, ikään kuin tavallinen ihminen. Löysin lompakostani pienen paperipalasen, ja niin olimme valmiit pyytämään Heidiltä nimikirjoitukset. Rohkeutta vain tarvittiin, ja juuri kun hän oli menemäisillään ulos, rohkaisin minä mieleni, ja tässä on seuraus. Heidi Kruun. Hän oli hirveän ihana, puettu punaiseen takkiin ja mustaan hattuun, ja hänellä oli ponin häntä. Ah, nyt tulee uusi filmi nimeltä Tähtisilmä. Niin kukaan koskaan mistä moiti ei, mies aina vain on tippo paikallaan. Sinäkin olit mukana lukuisissa suomifilmeissä heti 50-luvun alusta alkaen. Tavalliset päiväfilmaukset, teatterikoulun jälkeen, ne oli sallittuja, mutta ei yökuvaukset, koska tietysti valvominen taas sitten heikensi päivän työtä. Sitten yritettiin näytellä piirteitä ne kolme seuraavaa päivää. Mutta eikä kerrottu kenellekään, kyllä tytöt tiesi sen, mutta... Ja siellä sitten meillä oli semmoinen avustajien pukuhuone, ja kun aina välillä nukuttiin ja tuli tauko, niin me mentiin lattialle sitten pötkyllemme. Ja yhtenä yönä semmoinen sivuovi aukesi, ja sieltä tuli vaalea Elina Pohjanpää, joka pelästyi ja sanoi, anteeksi, täällä nukutaan, anteeksi, ja sitten hän häipyi. Ja se oli ensimmäinen tapaamisen sitten Elinan kanssa. Joo. Nostakaa loukkaantunut alikersanttinne huovalle. Te viettä hänet aliukseri tupaan. Toimikaa! Ai, ai, ai. Teillähän oli mahdollisuus työskennellä iltaisin myös teattereissa. Työskentelin silloin jo teatterikoulun aikana aika paljon. Ja sitten Kansanteatteri Työväen teatterissa, joka siihen aikaan oli vanhalla ylioppilastalolla, niin mä olin siellä paljon avustamassa ja näyttelin pikkurooleja, että siihen mun illat talvisin menikin. Ja sillä mä äitini kanssa elimmekin aika hyvin siis, että niillä palkkioilla. Minä tienasin Vallilan työväen teatterissa enemmän kuin sitten, kun tulin Kansallisteatteriin silloin opiskeluaikana. Ja operettissa mä olin tanssipoikana, joskus tanssisolistina. Ja oi kaiken näköisiä, voi voi. Oli teatteripäivät ja silloin kerääntyi kaikki teatterijohtajat katsomaan muun muassa näitä teatterikoulun näytteitä. Ja Kansallisen näyttämällä sitten näyteltiin. Seuraavana päivänä Mauno Manninen soitti. Ja sanoi, että oletteko tehnyt jo sopimuksen johonkin teatteriin? Mä sanoin, että en mä vielä ole. No,
Olisitteko kiinnostunut tulemaan intimiteatteriin? Mä sanoin, joo, totta kai. Että mä haluaisin keskustella teidän kanssanne, että eräs ihminen kehui teitä. Mä sanoin, että joo, että tavataan. Vaan, joo, tulkaa minun ateljeeni Katajanokalle. Sitten mä oon kysynyt erilaisista klassikoista ja että onko Hamlet, eiks Hamlet ole hyvä farssi? Ja mä ajattelin, että en mä nyt koskaan Hamletia farssina. Sitten tätä jatkoi ja jatkoi. 2 tuntia Mauno tenttas mua ja sitten hän kysyi 2 tunnin jälkeen, että oletteko ymmärtänyt? Ja mä sanoin, että en mä kyllä ole. Ja Mauno sanoi, hyvä. Olette kiinnitetty intimiteatteriin. Minulla ainakin riittää, kun saan hyvän paikan ja palkan. Ja Vilho Ilmari ilmoitti sitten Maikki Länsiölle ja minulle, että meillä olisi kansallisteatteri avoinna. Vaikka minua pyydettiin Tampereen työväen teatteriin teatterikoulun näytteiden jälkeen, niin kun minua pyydettiin intimiteatteriin, joka ikään kuin aloitti uudelleen. Ja kun kuulin, että Ritva Arvelo on sillä, niin ei tarvinnut miettiä monta kertaa, että minne haluan mennä. Filmiviikon alkaessa perjantaina 13. päivänä näytti siltä, kuin tämä taikauskoisten pelkäämä päivä olisi tuonut vaikeuksia tullessaan. Sillä mitä ankarin lumipyry oli vähältä estää tähtiloistoa tuovien lentokoneiden pääsyn Helsinkiin. Tässä keskustelee kauppaneuvos Risto Orko ohjaaja Champin kanssa. Filmiviikon suomalaiset järjestäjät Suomi-filmi, Parvis-filmi, Filmileijona ja elokuvasurnalistit järjestivät suuren gaala-illan ravintola Adloniin. Satapäisen ihailijajoukon ympäröimän astui Glynis Johns kavaliereinen autosta. Melinda Lee, englantilaisen filmitaivaan 19-vuotias komeetta. Sylvia Sims, juhlaillan suuressa kutsuvieraspöydässä nähtiin englantilaiset ja suomalaiset näyttelijät iloisessa seurustelussa. Oli nuoren Grain pöytäkumppanina ja Ansa Ikonen keskusteli vilkkaasti Donald Sindenin kanssa. Joku olisi ehdottanut, että Heidi Kruunia niin kuin englantilaiseen filmiin. Ja siellä oli tämmöinen Mario Zampi-niminen ohjaaja, joka sitten katsahti minuun ja sanoi, että juu, että tervetuloa, mutta nenä pitäisi leikata. Johon minä sanoin, että kiitos vaan, mutta että kyllä mä pärjään täällä Suomessa tälläkin nenällä, että ja oikein ajattelin siinä sitten, vaikka en sanonut ääneen, että no onpahan toi Anna Magnaanikin pärjännyt aika isolla nenällä tuolla maailmalla. Tosin sitten Sylvia Sinski sanoi minulle, että kuule, että siellä on kyllä kovaa kilpailu, että harkitsen nyt tarkkaan, että tuletko. Sun silmäisi loistetta onnea mun. Kun hoittaa voinko sun? Anna! Kyllä nyt kakku päältä kaunis. Mä oon vaan semmonen älyköyhä, oppimaton ruma ankka. Vaikka olis kuin hienot vetimet päällä. No sitten talvella 1956 oli minun vuoroni saada elokuva-aitan plaketti. Tauno Palo voitti miesten sarjan jo 8. kerran ja elokuvateatteri Rexissä oli jännittävä tilaisuus. Katsoma ääriä myöten täynnä. Ohjelmassa oli ainakin Kipparikvartetti, Tapsa Rautavaaran serenaadi ja Taunon Aleksis Kivi-esitys. Niin ja sitten minunkin piti lausua Saima Harmojan runo. Ja päälläni minulla oli Maire Virkkusen ateljeessa tehty puku valkoista ohutta villaa. Ja taas oli valtavat jonot nimikirjoitusten pyytäjiä. Kaduitko koskaan sitä, että jätit teatterikoulun kesken? Kyllä mä joskus myöhemmin olen ajatellut, että oliko se nyt oikein viisasta. Mutta onhan suunnaton määrä näyttelijöitä, jotka ei ole käynyt teatterikoulua ja aivan tunnettuja hyviäkin näyttelijöitä. Että mitä kaikkea sä katsot saaneesi nimenomaan teatterikoulusta? Sellaista, jota vieläkin kvartetissa esimerkiksi voit käyttää. No esimerkiksi äänenkäyttö, puheen selkeys,
varautuminen. No, ne on niin yksinkertaisia asioita, mutta niihin palaa jatkuvasti. Ajatuksen selkeys, kuunteleminen, se on A ja O. Ja ottaa se vastaan. Se on pallopeliä. Tilanteessa oleminen ja itseensä uskominen, se, tai siihen roolityöhön uskominen, että sun pitää olla sen takana, mitä sä teet. Teet sä sitten minkälaista näytelmää tahansa. Että jos et sä itse ole, niin usko siihen. Mä en tiedä, voiko yleisökään uskoa. Asia on näin. Ainoa ongelma on tietysti tuo puhetekniikka, joka on todella, mulla itselleni on huono kuulo, mutta se ei kyllä tähän asiaan vaikuta. Mä olen katsonut elokuvissa ja en meinaa saada selvää heti, kun he esimerkiksi näyttelijä ikään kuin tulistuu, raivostuu niin, ja purkautuu, niin mä en saa mitään selvää, mitä ne puhuu. Kyllä me vanhemmat näyttelijät ja yleisö vähän moititaan näitä hiljattain teatterikoulusta tulleita, että heidän puheestaan ei saa selvää, eikä ole kantavuutta. Että se on murheellista, kun ne muuten on niin pahuksi hyviä. Ja kyllähän meidän täytyy kuule vielä näytellä, kuule elämässämme yhdessä Romeo ja Julia, kun koko teatterikoulu oli täynnä sitä. Katsotko Ruotsissa, se oli Allan Josefsson ja Leena Nyman näyttelee. Nyt ne tekee tätä. Minkä ikäisiä he ovat? No Allan on 81 ja Leena Nyman on 61. Että sehän on ihan niin kuin pistetään tuosta yhteen. No selvä. sitten meitä pitäisi vähän vanheta vielä. Meidän täytyy vähän vanheta. Odotellaan pari vuotta. Odotellaan pari vuotta. Ja funtsaat, kuka se ohjaisi? No se on yksi hailee. Riittää kun me ollaan. Sä oot Julia niin. Ja mä Romeo. Ha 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 ha.